Me ollaan täällä meidän takapihalla tekemässä vähän tämmöstä opetusvideota näistä meidän liiveistä. Et täällä leikkii nämä meidän koirat, kuten näette. Et nämä meidän liivit, ne on kokonaan heijastavia. Et se meinaa sitä, että missä tahansa suunnassa sitä valoa tulee, niin sieltä kans tulee sitten liivien puolelta sitä heijastua takaisin. Nämä on kans täysin sääjettävissä ja nämä tulee 3 peruskoossa. Että riippuu ihan koirasta, että minkä koon valitset. Nämä on sitten kans aiot turvaliivit. Et se meinaa sitä, että nämä heijastaa ihan pienimmästäkin valon määrästä, muuttaen sun melkein näkymättömän koiran selkeästi havaittavaksi. Jokainen näistä liiveistä on tehty Oulussa ja me kans pidetään huoli siitä, että ne on erittäin kestäviä. Että nämä on tehty ekstremeen käyttöön ja sen myös huomaa sitä liivistä. Ne kans näyttää yllättävän siisteiltä. Ja jokainen näistä Finexman tuotteista on tehty Oulussa ja ne on saatavilla siellä Muskettikaarasta.